vaippa. Vaihdetaan vaippa. Vaippa viitataan siten, että molempien käsien etusormi ja peukalo on tämmöisessä uun muodossa. Ja ne on ensin yhdessä ja sitten ne vierää tähän sivulle. Käytä tätä viittomaa aina puheen mukana, kun muutenkin sanoisit vaippa. Esimerkiksi jos olette juuri menossa vaipan vaihtoon tai voit sanoa, että sinun vaippa on ihan täysi. Tai jos ohitse juoksee alaston lapsi, voit kysyä, että missä sinun vaippa. Muistathan korostaa viittomaa ilmeillä, erityisesti kun on kyse tunnetilaa ilmaisevista viittomista. Ne auttaa lasta oppimaan ja tunnistamaan sen viittoman sekä ymmärtämään tunnetiloja. Toivottavasti pidit videosta. Jätäthän kommentin, jos on jotakin kysyttävää tai jos haluat jättää tsemppiviestiä muille. Käsipuheesta saa tykätä ja meitä saa seurata, niin saat aina tiedon uusista videoista. Ja tätä videota saa ehdottomasti jakaa eteenpäin. Kiitos kun katsoit ja oikein mukavia viittomahetkiä.